Mä oon valmistanut teille sellaisen esityksen, jossa on tietysti, kun otsikkokin on noin lapsiperheiden perus, erityisen vaativan tason palveluiden yhteensovittaminen, mitä kysymyksiä pitäisi ratkoa, niin aika laaja. Ja tietysti mietin, että on monta näkökulmaa, mistä voisi aloittaa, mutta päädyin siihen, että nyt jatkuu saumattomasti käytännöstä, mihin päivi jäi. Eli puhun siitä laajasta Lapen näkökulmasta jonkin verran soteen liittyen, makuun liittyen, ja sitten otan esimerkkejä sieltä erityispalveluiden, vaativien palvelujen näkökulmasta tähän kokonaisuuteen, ja sitten vedän vielä sitä vähän loppuun yhteen. Yritän pitää tiiviisti, niin pysytään silleen sinne aikataulussa. Näkyykö? Joo, ihan hyvin sitten tuolta tuo esitys. Eli meillähän Lape-hanke aikana on jo aika paljonkin syntynyt materiaaleja tähän yhteensovittamiseen ja palveluintegraatioon liittyen. Jo ihan sieltä hankesuunnitelmasta ja toteuttamisen suunnitelmista lähtien. Meillähän oli silloin viime vuoden syksyllä työpajatyöskentely ja siihen liittyvät julkaisut on ollut teillä myöskin tämän kutsun tavallaan linkkinä liitteenä. Ja oletan, että niihin varmasti on täällä myöskin tutustuttu ja sillä tavalla en itse niihin sisältöihin mene tässä. Mutta sanon, että sielläkin on se yksi työpajatyöskentely nimenomaan tähän yhteensovittamiseen ja integraatioon liittyen, joka tietysti kannattaa siihen tutustua. Meillä on ollut nyt myöskin viimeisillä Lape-päivillähän oli tätä monitoimijaisen arvioinnin integraation teema, ja se tulee myöskin jatkumaan nyt sitten ensi vuoden aikana, että sillä tavalla ollaan juuri tässä ajan hermoilla tässä asiassa. Meillä on Tuomista Päivikin sanoi jo yksi lapsi, yksi suunnitelma tuossa heti silloin loppukesästä tullut julkaisu. Tuossa on linkki vaan sitten siihen, että sen löytää helposti sitten, mutta että siihenkään sisältöön en sen enempää mene. Mutta se toki jaan sen, mitä Päivi sanoi, että se on yksi tärkeä kohta, missä sitä integraatio- ja yhteensovittamista sitten voidaan tehdä. Meillä on nyt meneillään myöskin selvityshenkilöiden työ näihin palveluiden yhdyspintoihin, siinä tulee erityisesti johtamisen näkökulmaa. Se on vuoden loppuun asti tuo selvityshenkilötyö valmistumassa ja siinä itsekin olen sitten taustasihteeristössä. Mutta että Lapen näkökulmaahan on se palveluiden yhteensovittaminen laajasti ylihallintokuntarajojen, ei vaan sote, soh ja te, mutta myöskin sivistystoimi ja muut hallinnon alat. Siellä erityisesti erityispalveluiden puolella korostuu myöskin sitten ne oikeudellisen puolen asiat, mitkä kuuluu sinne oikeusministeriön hallinnon alaan, mutta myöskin sitten yhteydet esimerkiksi poliisiin tai tuonne kansainvälisiin asioihin, niin hyvinkin laajasti niitä pintoja tietysti sieltä tulee. Ja Lapissa on ollut alusta asti se idea, että ensisijaisesti lähdetään siitä toimintakulttuurin muutoksesta ja sen asettamisesta uuteen. Ja minusta olisi erittäin kiva, että toivon ja odotan tältä päivältä, että mä saan kuulla vähän enemmän myöskin teitä kommentteja ja näkemystä siitä, että missä teillä mennään. Tiedän, että on Lape-hankkeeseenkin on valikoitunut erityisesti ne matalan kynnyksen palvelut ja sitä kautta sitten sitä kehittämistyötä on täällä lähdetty viemään eteenpäin, mutta tämä on se integraatioalusta, joka on varmasti niin kuin myös erityispalveluiden näkökulmasta kiinnostava. Mutta jos mennään tuohon sote-maailmaan ensin, niin sen haluan tuoda tähän ihan alkuun, että tietysti sosiaalihuoltolakikin on, kun meillä muuttui silloin 2015 vuoden alusta, ja niin myöskin Päivi viittasi, niin siellähän tuli jo paljon sellaisia säännöksiä, jotka aikaisemmin turvasivat vain lastensuojelun asiakkaana oleiden lasten asemaa, ja nyt sitten siellä lähdettiin kyllä tietoisesti tekemään myöskin jo sen toimivan lastensuojelutyöryhmän ehdotusten mukaiseksi sitä, tai tavoiteltiin sitä, että aikaisempaa huomattavasti suurempi osa lapsista, nuorista ja perheistä saisi avun niistä peruspalveluista ilman lastensuojeluasiakkuutta. Mutta sitten viime vuonnakin, kun meillä oli aluehallintovirastojen kanssa sellaista tarkastelua, että miten tätä on pystytty toteuttamaan, niin ja katsottiin ihan sitä, että esimerkiksi kuinka paljon
noilla kuntien nettisivuilla sitten kerrotaan näistä sosiaalihuollon yleisistä palveluista. Aika vähän sitä tietoa oli loppujen lopuksi, että yllättävän monessa kunnassa oli se tilanne, että edes sitä kautta ei niin kuin saanut kuka tahansa perhe tietoa siitä, että mitä on tarjolla. Ja se oli tietysti meidän näkökulmasta huolestuttavaa ja kyllä sillä tavalla tähänkin sen kirjoitin, että vaikka lain voimaantulosta on jo lähes 3 vuotta, niin ei se siihen sisältyvä palvelurakenteen muutos näytä menneen vielä täysimääräisesti läpi kautta Suomen ja on suurelta osin vielä suunnitteluvaiheessa ja myöskin tätä meidän LAPE-työn ydintä. Että ajattelen, että tulevien maakuntien sote-palveluiden organisoinnilla on kyllä sitten suuri merkitys näiden tavoitteiden saavuttamisessa ja siinä, että jo tehdytkin lainsäädännön muutokset todella tulevat eläviksi ja arkisiksi perheiden palveluiksi. No siellä valinnanvapauslainsäädännön puolella, mikä nyt on ollut lausunnoilla, niin siellä on ajateltu niin, että nuo sosiaalipalvelut sijoittuisivat sinne liikelaitoksen palveluksi. Ja siellä tietysti noita erilaisia tapoja käytännössä sitten tuottaa palvelut on. Mutta tässäkin niin kuin korostaisin sitä, että sen, kun on puhuttu tästä LAPE-sote-yhtymäpinnasta ja miten ne sitten sopivat yhteen, niin on tietysti se, että kyllähän se valinnanvapauslainsäädäntö toteutuessaan muuttaa olennaisesti palveluita ja tätä meidän järjestelmää. Mutta kyllä siellä maakunnalle jää kuitenkin paljon valtaa ja mahdollisuuksia rakentaa siitä omasta palveluverkostosta juuri sen alueen väestön tarpeisiin vastaava ja eheä kokonaisuus. Että tietysti se, että sosiaalipalvelut on siellä liikelaitoksen palveluja, niin se soten sisällä varmasti tuottaa sitä omanlaistaan hakemista, että miten nyt sitten myöskin SO ja TE yhteensovittaminen ja integraatio saadaan toimimaan. Tuossa pikkusen myöhemmin vielä palaan tähän asiaan. Mutta siellä myöskin on siinä sote-uudistuksessa luotu pohjat sille, että maakunnat voi myöskin yhteistyösopimukseen perustuen järjestää niitä erityisen vaativia palveluita yhdessä. Ja siellähän nyt sitten terveydenhuollon osalta on tehty niin sanottu keskittämisasetus ja sosiaalihuollon osalta sitä valmistellaan. Ja sitä myöskin sitten tässä LAPE-työssä yhdessä erityisesti nyt OT-keskustyöhön osallistuvien maakuntien ja niiden yhteistyöalueiden kanssa, niin on sitten mietitty, että mikä se sitten olisi se sopiva sosiaalihuollon porrasteisuus ja miten tästä myöskin päästäisiin semmoiselle hyvälle tasolle ympäri Suomen. Tuosta OT-asiasta niin on tässä mulla muutama dia, eli jos sitä kulmasta tätä asiaa katsoo, niin siellähän ajatus on se, että tuotaisiin sitä apua, tukea ja hoitoa lähemmäs vaikeassa asemassa olevia lapsia, nuoria, perheitä, sitä erityisosaamista peruspalveluiden ammattilaisen tueksi, mistä tuossa oli aikaisemmin puhe. Myöskin siinä ihan kaikkein vaativimpien palveluiden osalta. Ja ajatus oli se, että kun sitä kaikkein vaativinta palvelua ei ole järkevää jokaisen maakunnan alueen puolella tuottaa, niin sitten tulisi 5 koko Suomeen näitä kaikista vaativimmien palveluiden osaamistukikeskusta, jotka palvelisivat sitten sitä omaa aluetta sillä tavalla verkostomaisesti, että siellä sitten todella lähtökohta on LAPE-hengen mukaisesti tukea perheitä, lapsia ja nuoria siellä omissa luonnollisissa kasvuympäristöissään, mutta myöskin varmistaa se, että silloin kun on kysymys hyvinkin harvinaisista ja vaikeista tilanteista, monenlaisen eri tavalla osatekijän yhdistelmistä, niin silloinkin meillä Suomessa löytyy siihen vastauksia. Puhutaan esimerkiksi lastensuojelun osaltakin jo siitä, että meillä on niin hankalassa tilanteessa olevia NS-supertyttöjä ja superpoikia, joihin meidän nykyiset palvelut ei tahdo riittää. Ja silloin on tietysti niin kuin yksittäisen työntekijän kannalta aika vaikeaa, että jos ei enää löydy olemassa olevista palveluistakaan sitä, mikä voisi auttaa, niin silloin tietysti tämä tyyppinen tuki olisi tärkeä. Eli OT:ssa meillä on todella nuo 5 aluetta ja LAPEssakin sitten on
sitä omaa rahoitustaan saaneet noin niin sanotut 5 yliopistollisen keskussairaalan aluetta, että he sitten omalla alueellaan tätä työtä tekisi. Ja tässä hyppään nyt tästä vähän eteenpäin. Tämä kuva vaan oli tästä erityis- ja vaativimpien palveluiden kokonaisuudesta sen takia, että siinä näkyy toi sielläkin myöskin se integratiivisten toimintamallien osuus on niin kuin ollut oma, mutta se on kuitenkin niin kuin yhteistä koko palvelujärjestelmässä. Sitten mulla oli tässä sellainen kuva, mikä ei varmasti näy sinne taakse se jäätennevää materiaaliksi. Tämä on vain nosto esimerkkinä tuolta Uudeltamaalta, jossa sitten lähdettiin havainnollistamaan sitä, että mitä se esimerkiksi se OT-keskuksen verkostorakenne voisi olla, minkälaisia asioita siellä voisi olla, nousten sieltä terveydenhuollon keskittämisasetuksen mukaista toiminnasta, mitkä on täällä tuolla lähden niin vasemmalla puolella, ja sitten toisaalta täältä sosiaalihuoltolain puolesta, ja siinä näkyy se, että asetus on työstössä, ja siinä on joitakin sellaisia asioita, mitä sitten on ajateltu sinne nousevaksi. Esimerkiksi lastensuojelun vaativimmat asiakkuudet, vaikeat huoltotapaamisriidat, vaativat kulttuuriin liittyvät asiat, tähän liittyvä kansainvälinen yhteistyö, seksuaalisen rikoksen tutkimukset, vaativa sijaishuolto, jälkihuolto, vaativat vammaispalvelut. Mutta erityisesti siellä on noussut sitä ajatusta maakunnilta, että OT:n kautta voisi hakea toimintamalleja ja ajatusta sellaisiin uusiin nouseviin ilmiöihin, mitä meillä ei vielä nyt tällä hetkellä ole. Joku asia nousee, niin kuin nyt vaikkapa on mietitty näitä kansainvälisiä asioita. Meillä on ollut aika lailla uusi tilanne Suomessa, kun yksin maahan tulleitakin on tullut huomattava määrä. Ja miten me nyt sitten Suomena järjestelmänä tähän vastaamme, niin OT voisi olla sellainen alusta, jossa sitten voitaisiin luoda sitä ajatusta, että miten näihin tilanteisiin vastataan. Tämä on yksi hyvä ajatus mun mielestä, mikä sieltä nyt on sitten tässä työssä jo tähän mennessä tullut. Ja siellä myöskin, tämä on toinen dia tuolta Uudeltamaalta, Laura Ylirukan ja Klaus Rannan tekemä dia, jossa sitten on mietitty sitä, että todella OT voisi keskittyä sinne vaativien asiakkaiden hoitoon. Siellä olisi sitä opetusta ja tutkimusta, erityisesti yliopistoyhteistyötä on nostettu esille, koordinaatiota, ja siellä sitten esimerkiksi näyttää perustuvien hoitojen implementaatiota. Mutta en tätä nyt sen enempää. Sen verran sanon tuosta erityistason muista palveluista kuin OT-palveluista, niin siellä meillä on erityispalveluiden osalta käynnistymässä nyt vielä tämmöistä omaa työpajatyöskentelyään ensi vuoden aikana. Ja sinne toivotaan myöskin sitten kyllä Knapin edustajia mukaan. Mutta palaan tuonne sinne sote-keskukseen ja niihin muihin palveluihin. Eli siellä on ajateltu sitä, että kun tietysti niin kuin siellä sote-keskuksissa on tärkeää, että siellä on ammattihenkilöitä, jotka antavat ohjausta ja neuvontaa myöskin sosiaalihuollon palveluista, toimintatavoista ja sosiaaliturvasta ja ohjaavat näitä asiakkaita tarkoituksenmukaisten palveluiden piiriin, niin se ei varmasti kauttaaltaan ole niin kuin riittävä tai tyydyttävä ratkaisu asiakkaiden näkökulmasta. Ja on ajateltu niin, että sosiaali- ja terveydenhuollon integraation turvaamiseksi ja sen riittävän sosiaalihuollon asiantuntemuksen varmistamiseksi, niin maakunnalla olisi tuon ehdotuksen mukaan oltava yksi tai useampi sosiaalityöntekijä ja muista sosiaalihuollon ammattihenkilöistä tarpeen mukaan terveydenhuollon ammattihenkilöistäkin muodostettu ryhmä, joka työskentelisi sitten tuolla sote-keskuksen yhteydessä, jolloin sitten ajatuksena on se, että maakunnan henkilöstö voi näin tarjota käytännössä niissä sosiaali- ja terveyskeskuksissa sosiaalihuollon palveluita ja tehdä noita palvelutarpeen arviointia ilman, että asiakkaan tulisi aina hakeutua sitä varten sinne maakunnan liikelaitokseen, eikä sitten sillä tavalla niin kuin tulisi tällaista pompottelua tai edelleen ohjausta, eli yhden luukun periaatteetta voitaisiin sitten tuota kautta toteuttaa. Tämä on yksi sellainen asia, mistä olisi mukava kuulla, että miten Lapissa on näitä ajateltu ja miten se sitten pitkien välimatkojen alueena niin voi ajatella toimivan. Mutta tässä tuo lupaamani yhteenveto, eli jos ajattelee sitä, että mitä kaikkia kysymyksiä pitäisi ratkaista, missä sitä yhteensovittamista pitäisi tehdä, niin aivan ensimmäisenä LAPE-ajatuksessa tietysti on se, että kuinka
jo siitä palveluiden hakemisesta alkaen se palveluiden kokonaisuus, sisote ja ne kaikki muutkin palvelut, miten ne avautuvat asiakkaalle, miten me kerrotaan siitä, että mitä meillä on ja miten me vastataan niihin oikeisiin tarpeisiin, mitä siellä sitten on. Eli ei välttämättä vaan pyritä siihen, että luetellaan ne palvelut, mitä on, vaan myöskin niin kuin luodaan kuvaa siitä, että miten se NS1 luukku toteutuu, miten asiakas voi ajatella, että hän on aina oikeassa paikassa. Toisaalta sitten tietenkin tuo työntekijöiden välinen yhteistyö jo sieltä arvioinnista, ohjauksesta, myöskin sitten itse sinne palveluiden antamiseen, sekä siellä peruspalveluiden sisällä, mitä nyt niin kuin perhekeskusmallissakin pyritään tekemään, siellä erityispalvelussa ja OT-maailmassa siellä kaikkein vaativimmissa, mutta myöskin sitten niiden välillä. Ja näihin tietysti niitä apukeinoja yritetään nyt Lapessa saada niistä, mistä kerroin tuolla aikaisemmin. Mutta nostaisin myöskin sen olemassa olevan ja uuden lainsäädännön omaksumisen, että se on varmasti haaste, kuten tietysti koko Lape tuli siihen ajatukseen, että ennakoidaan sitä tulevaa maakuntamuutosta ja rakennetaan ennalta palveluita niin lapsiperheiden näkökulmasta toimivammaksi sitten siinä uudessa maailmassa, mutta varmasti se on vaikeaa ennakoida, kun kukaan meistä ei tiedä, että miksi esimerkiksi sote-lainsäädäntö sitten loppujen lopuksi muotoutuu, että miten se sitten lähtee käytännössä, mutta siinä sitä työtä minun nähdäkseni kyllä riittää. Ja ihan lopuksi korostaisin vielä tuota uusien mahdollisuuksien löytämistä muun muassa digipuolella. Se on varmaan sellainen asia, jota tällä alueella erityisesti mietitään, ja mä luulen, että muu Suomi voi ottaa myöskin sitten paljon oppia niistä innovaatioista, mitä täällä tehdään. Mutta näillä ajatuksilla, kiitos. Joo, kiitos Marjo. Ehkä tehdään niin, että pyydetään Leena Pimperi-Koivisto tänne paikalle Oulunkaaren kuntayhtymästä ja käydään keskustelu sitten yhteisesti lopussa. Ole hyvä, Leena.